Buenos días. Terve. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué tal, Markus? ¿Qué tal, Markus? Mä olen kysynyt Markuksella. Fuerte! Ihan pieni. Se on vahva, se on vahva. Kello on 7:50. Mä en ole varmaan ikinä ollut salilla tähän aikaan. Tää on vähän myöhä. Así estás, cada día, más fuerte y grande. Tässä on Dynamic Duo, eli Tommi ja Markus. Saadaanko me kiittää Tommi sua Markuksen kunnosta? Ei, Markus on työt teki. Mä kävelin perässä, tai miten päin se meni? Tänään otetaan vähän jalkoa. Otetaanko me etu- vai takajalkoja? Otetaan vähän sekä että, pikkusen sekä että. Okei. Okay. Saadaan Markukselle vähän tuon kannikkaan vielä vähän vauhtia. Hyvä. Jos joku ihmettelee, miksi toi oli vähän poissa oleva tuolla lavalla, niin 6 viikkoa tosiaan tehtiin tätä hässäkkää tässä. Me jouduttiin vähän kiristää aikaa kiinni siinä, kun se oli vähän vaiheessa laihis, niin se joutui vähän ahtaalle siinä 6 viikon aikana. Siitä voi johtua pikkuinen taisteluväsymys, mutta se kannattaa. Se kannatti kyllä. Lähetään reenailemaan. Lähetään podailemaan kohta. Koetaan saa äänimies paikalle vielä. Hyvä. Kun veivataan tuossa vähän reiden ojennusta, eli tuo musta pahamainen penkki tuolla. Ja sitten vedetään pressiä tuossa vähän, annetaan siinä vähän kannikalle kyytiä ja sitten on sviipeille. Sviipeille painetaan siinä ja sitten tehdään askelkyykkyä ja sitten käsipainolla kyykkyä vähän perään. Ja sitten vedetään vielä sissikyykkyä ja sitten vedetään smitissä semmoista sumotyyliä vähän sille reiden kaarelle ja perseelle annetaan vähän lisää vauhtia vielä. Niin näillä mennään tänään ja ei tehdä kauheasti sarjoja, mutta koetaan joka sarjasta ottaa. Okei, hyvä. Näillä mennään. Kiva. Jees. Lämmitellään tässä alkuun vähän jotain. Moro! Huomenta! Taas täällä. No, tähän toinen kokin. Ei me olla koskaan lähettykään pois täältä. Niin. Nukutaan täällä. Samanlaisen Makel oli aikanaan. Musta pressi alla. Joo. Samanlaisen Makel oli aikanaan vanhalla golfskyvillä sellainen jumppapatja, missä se nukkui. Niin tää on Markuksella vähän sama meininki tässä nyt. Kyllä. Asuu salilla. Tää on hyvä. Kyllä. Kyllä näin on. Säkin otin oikein ihminen. Mitä sitä luulisi? Sinne päin. Kuvaappa Markus tuo. Joo, kuva. Älä paina mihinkin. Kyllä, Jukkokin lämmittelee vielä vähän lisää tossa. Tässä on idea, lähdetään siitä ensin, että lukitsee itse tuohon penkkiin kunnolla, niin ei pääse lantiolla tekemään sitä duunia. Ja sitten tätä alhaalla olevaa vääntöä voi... Ota vaan. Alhaalla on vääntö, eli ei ole pakko laskea tänne alas, että tulee polvilumpi, jos on ihan suhteeton vääntö sitten. Ja sitten käytetään vielä varpaat pikkasen sisäänpäin, niin kaikki paine tulee tänne ulkosviippiin, niin kaikki näkee jukalla aika mehevät nää täällä ja täällä on hyvin elastinen lihas. Ja sitten supistellaan tänne lihakselle, tehdään se kaikki työ edellä sitä vauhtimomentilla. Koko ajan liikkuu, ei potkasta sinne ylös, mutta koko ajan liikkuu tasainen rauhallinen liike alas ja sieltä lähtee uudestaan ja sitten taas lähtee uusi. Ja koko ajan kaikki paine on täällä sviipillä nyt. Hidas lähtö. Hidas lähtö ja kiire. Lihaksella kaivat sen sieltä ylös ihan rauhassa. Samalla laivaa. Lihaksella kaivata, ei potkasta sitä sieltä. Sä! Samalla laivaa, koko ajan tasainen rauhallinen liikki. Samanlainen vaan. Kolme vielä tämmöistä nettiä sieltä. Kaksi nettiä vielä sieltä. Sieltä vielä. Sä! Hyvä. Oh. Sä! Ai. Toi ottaa siis tautinen mikä poltas. Siis kun mä oon tässä Markuksen kanssa tehnyt olkapäät, niin, ihan niin, kerta vaan, niin, se, niin. Se, mulla on tapana räjäytellä kaikki. Kyllä, joo. Niin pelkästään se räjäyttämisen pois jättäminen, niin kyllä, se menee jo lämpösarja kyllä, menee jo. Kyllä, ne uppoaa. Jännä juttu asemassa. Kyllä. Ja lihas on sen verran tyhmä, että se ei tiedä paljon siellä on painoa. Niin. Loukkaantumisriski on vähän pienemmäksi. Onko tää jo oikein vai? Kyllä me voidaan nähdä. Tää on palaamikko sen lisäksi. Noni. Häh? Otetaan sinne nätit pois sieltä. Tehdään niin. Sieltä. Reisillä se kaikki työ tänne näin. Ja sit mennään. Samanlaista kaivat sen. Nättiä kaivat sieltä. Nättiä kaivaa vaan. Kaikki paine tänne näin. Käyn vielä varpaat sisäänpäin. Sinne. Niin. No hyvä. Samanlaista vaan. Eli samanlaista vaan. Jatkuu vaan. Ei saa tulla.
Rauhas kaivaa vaan sieltä. Jalat tykkää. Aina vaan. Jatkuu vaan. Paina painaa. Jatkuu. Nyt se kuusi nättiä vielä tällä. Viisi nättiä vielä. Nauttii siitä nyt. No jatkuu vaan. Kolme vielä sieltä nyt. Kaksi nättiä vielä. No. Vähän vähemmän. No niin, ja sit mennään taas. Ja sama homma, kunnokin jakkarasta ja sit mennään. Etureisille kaikki työ. Samanlaista, kaivetaan näkisti siellä vaan, nättiä kaivaa. Hyvä Markus. Kolme, kaivaa vaan, samanlaista vaan, nauttii siitä nyt. Samanlaista vaan. Jatkuu vaan, koko ajan liikkuu. Jatkuu vaan. No niin, startataan tekemään. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Viis jatkuu vaan! Purista! Hyvä vähän. Hyvä. No niin, ja sit mennään taas. Käytä varpaat kunnon sisäänpäin ja kaikki sen siipille. Kunnon jakkaretkiin ja sit mennään. Kaikki paine tänne näin. Nättiä kaivat sieltä ensin. Kaksi. Kolme. Samanlaista vaan nyt sieltä. Nauttii siitä nyt. Viis jatkuu vaan. Syttyy siihen vähän nyt. Purista! Jatkuu vaan. Kutonen vielä. Loppuasti. Kolme vielä nyt kaivaa. Kaksi vielä. Ylös vaan. Ja pito. Ei vittu. Eka sarja. Minä en halua tehdä tuota. Sori kaikki voimannostajat, tää on podausta. Nyt ei ole voimannostajia, ei ole kauheat malvit, mutta hyvin uppoo sen lihaksille. Kuitenkin. Ihan hirveet. Hyvä meisinki. Sitten on Jukka. Onko pakko? Oh, menikö perille, Markus? Ei. Ei. Tehdään uudestaan. Teepä uudestaan. Jääs se ala-asento pikkusen vaikka vajaaksi. Istut ihan suoraan sinne ja kunnon vaan käpälöön kiinni siitä. Sitten mennään. Käy nyt varpaat sisään. Hidas lähtö! Rauhas kaivat sieltä. Nää lävit ensin pois. Samanlaista. Kaikki paine tänne näin. Hidasti vaan lähtee. Kaivat. Nää nättiin kaivaa vaan. Eli samanlaista vaan. Siis samanlaista vaan. Jatkuu vaan. Ihan rauhas kaivat vaan sen. Samanlaista vaan. Nauttii joka toistosta. Et vaan mahdollisimman vaikeesti se joka toisto kaivat sieltä kunnolla. Lähde vaan alempaa. Viis nättiä otetaan tällä vielä. Neljä, elä vauhdita ollenkaan. Kolme nättiä vielä. Kaksi nättiä vielä. Viimeinen se ylös, oikein nätti kunnon supistus. Tsa! No niin, sit mennään. Sama homma, kunnon kiinset jakkarissa, sit mennään. Jalat tykkää. Yksi. Samanlaista vaan. Koko ajan liikkuu. Tasainen rauhallinen liikkuu. Koko ajan liikkuu. Ei! Samanlaista vaan. Nyt nauttii siitä. Ei! Jatkuu vaan. Pää taakse! No niin, sit mennään sitten. Samanlaista vaan. Pidä pää takana. Jatkuu vaan. Ei vittu! Nyt se vitonen vielä sieltä sitten. Neljä. Kolme. Kaksi. Ei! Hitaasti vaan. Käsittämätä polteri. Tee vaan. Jakkaras kunnolla kiinni siellä. Nyt pää takana. Elä potkase sitä. Pidä pää takana. Istut ihan suoraan siellä. Sieltä kaivat nättiin vaan kaivat. Hyvä. Samanlaista nyt on nätti. Samanlaista vaan. Pää takana. Istu suoraan vaan. Hengität samalla koko ajan kun teet siinä. Samanlaista kaivat sillä jalalla sieltä nätistä. Samanlaista vaan. Pää taakse! Ei vittu. Kiinni sieltä tuota kahvoista. Jatkuu vaan. Koko ajan liikkuu. Ei, nyt panna liikkuu! Yksi, kaksi, kolme, neljä. Vitonen vielä. Tee vaan! Yksi, kaksi, kolme. Hyvä! Neljä. Pito. Jälkifiilikset. Ihan käsittämätön polte siis. Vaikka ei niin tehnyt edes ihan täysin, niin silti. Oli pakko keskeyttää, sattui niin. Mä huomasin, että jätkä vähän himmaili. No saatana, se on jälytä. Hyvä. Palaa. Viimeinen pudotus. No niin, sitä. Nyt syttyisi oikein. Viimeinen 15.
3. 4. Nyt vähän syttyy, se vauhditat vähän sitä. Paina! Ai vittu, ei jumalauta. Ai saatana. Elikkähän tässä ensin pilkkaa vähän olemassa. Eli otetaan tuota takareittä ja kannikkaa vähän, eli pannaan jalat tänne oikein ylös. Kantapää on vaan tuossa levyssä. Jalat ihan yhdessä. Kaikki painet tulee tänne kannikalle ja takareistalle. Yes. Ja tästä työnnetään, tämä liike on aika lyhyt. Eli työnnetään tästä vaan, kaivetaan se suunnilleen tohon kohtaan. Joo. Eli aika lyhyt se liike, kaikki paine pysyy täällä. Okei. Okay. Tässä hankataan se 15 näin. Sen jälkeen otetaan tähän Espanjan pressiin. Eli jalat tommoseen vähän vammaisen asentoon. Polvet pysyy yhdessä koko matka. Liike on aika lyhyt kanssa, se tulee suunnilleen tosta. Kaikki paine ohjautuu tänne. Kantapää on se, mitä painetaan levyyn mahdollisimman paljon. Päkiä voi vaikka nostaa pikkusen. Yes, yes. Eli ei toisinpäin, tästä tulee muuten vääntöä tuonne polvilompioon. Kantapää levy ja sitten täältä työnnetään. Eikä työnnetä, polvet pysyy koko matkan yhdessä, työnnetään suunnilleen tohon noin. Yes. Paine pysyy täällä. Tän jälkeen vähennetään vähän limppuja. Pannaan jalat tänne ja työnnetään takapuoli tänne eteen ylös aika pitkälle. Okay. Ja täällä on kantapäät on levyys täällä ja lantio mahdollisimman auki. Ja lasketaan tänne. Tässä on se lähtöasento. Kaikki paine on täällä ulkosviipillä. Tästä työnnetään vaan tohon asti. Ja täältä haetaan uusi sitten. Yes, tohon asti. Yes. Näillä mennään. Yes. Hyvä. Sitten ladottiin vähän painoa. 15-15-15. Sillä mennään. 15-15-15. Alemmassa ei sitten kerrottu. Sitten mennään. Nyt nättiä kaivetaan. Kaikki painet tänne takareidelle. Siitä ihan hita. Ei tarvitse ylemmäs. Samanlaista vaan. 3. 4. Just samanlaista vaan. 5. Jatkuu vaan. Samanlaista vaan. Takareille tykkää ja hanoille tykkää. Anna vaan. Jatkuu vaan. 9. Jatkuu vaan. Jatkuu vaan. Vitonen vielä. No hyvä. 4 vielä. 3 vielä. 2 vielä. Kerro vielä. Mä avaan siihen, kun tulet päälle. Eikö molemmit puolet pois? Joo. Ei kun elota vielä. No niin, sit vaan jalat siihen. Joo. Mennään. Hyvä. No niin, ja sit polvet yhteen koko matkan. Samanlaista vaan nättiä kaivaa sillä sviipillä. Sviipi tykkää. Samalla vaan polvet pysyy edes koko matkan. Myhennä vähän liikettä. Siitä. Hyvä. Jatkuu vaan. Jalat tykkää. Jatkuu vaan. 4 vielä. 4 nättiä. 3 nättiä. 2 nättiä vielä. Sitten kelkka kiinni. Noniin. Ja sitten mennään. Kuunnetaan kohta. Yes. Noniin. Tää on ihan äärettömän raskas tää viime. No niin, nyt tää vähän syttyessä. Tää on ihan äryt. Ja siitä hitaasti, nauti joka toistosta nytte. 2. Samanlaista vaan. 3. Samanlaista vaan. 4. Samanlaista vaan. 5. Jatkuu vaan. Ja nyt vähän vauhtia siihen sitten. Sitten otetaan loput. Kyllä, vielä. 4, 2, 1 ja ylös. Älä enää minulle laita lisää painoa. Eikö? Ei. Melkein se 2 5 per puoli on riittää. Tää on hidastetusta elokuvasta. Hidastetusta elokuvasta. Niin. Ei saatana. Ei naurata yhtään, kun joutuu itse mennä. Porausta parhaimmillaan vai miten? Kyllä. Siinä. Piiskaaja ja piiskattava.
Voisi tulla pikkusen vielä enemmän sinne. Ota käsillä kiinni kunnolla sieltä täältä vaan. Kahvin kiinni vaan. Sitten kunnon paine tänne. Kunnon paine tänne. Takareilla kaivat vaan sitä nätistä. No niin. Samanlaista vaan. Koko ajan liikkuu kuitenkin. Samanlaista vaan. Nautit joka toista. Jatku vaan. Nyt se viis nättiä vielä nyt kaivat. Samanlaista vaan. Kaksi. Kepää penkit koko ajan happi tulee vai? Joo. Joo, patteli nyt. Vai, tämä kautta muuta. Ai, näin. Olet yhdessä koko matkasi. Ja käsin kiinni kunnolla täältä näin. Kaikki painet tänne. Nautit siitä. Aivan sillä sviipillä. Koko ajan liikkuu kuitenkin. Samanlaista vaan. Jatkuu vaan. Jatkuu vaan. Pää syttyä siihen. Kutonen vielä. Vitonen. 4, 3, 2. Siinä pidemmän kuin heittää. Hyvä. Kunnolla ja sitten takapuoli ylös sieltä. Vähän vastaan sinne. Noin. Ja sitten Pekka sille kuuluu kiissyt kammasta. Hitaasti kaivat vaan sen. Alhaalta asti, sieltä alemmas vaan, sieltä kaivat. Tyhjä kelkka, naisekin tekee isommilla. Jatkuu vaan. Ei! Kyllä! Ei! Vitonen, 4, 3, 2, 1. Ei nouse, mutta kun se polte. Ei feilu, kun tämä kamera pysyy perässä. Kerro nyt, mitä tuntuu. Tämmönen ilme. Ja symyilyttä. Pitäis tehdä vissi uudestaan. Hyvä, kiitti. Siitä ylös. Rauhasta ylös. Nättiä kaivat. 3, 4. Samanlaista vaan. 5. Rauhasta työnnät sinne ylös. Okei. Kaivat sillä lihaksella sen sieltä nyt. Samanlaista vaan. No niin. Yes. No niin, mennään jo. Yes. Sitten sinne alas ja rauhoslappa. Lihaksella pidät sen koko ajan siellä. Ja sitten kantapäätä tonttiin ja sitten mennään. Hitaasti kaivat sieltä ylös. Samanlaista viipit tykkää nytte. 3, 4, 5, 6, 7. Nyt pitää syttyä siihen. Kyllä. Kyllä. Rajua touhua kyllä. Mitä sä Tommi sanoit, että sä vedit viis? Ennen Espanjan noita pappakisoja, niin tota, 5 viikkoa joka aamu jalat, joo, ja tunti aerobista siihen päälle, että ennen tota kulttuuritalon kisaa, niin joka toinen aamu jalat. Tästä palautuu aika nopeasti, kun ei hakata hermostoa tukkoon, vedetään pelkkä lihas tukkoon. Niin siitä palautuu aika nopeasti. Kyllä, niin kuin toikin kohta kävelee kyllä, taas. Kyllä. Alright, mun vuoro. Joo, näin tällä mennään. Kyykky tässä ensin yksi jalka kerrallaan ja sitten käsipaino jalkakyykky tossa sillä tavalla, että mä ensin näytän tän. Niin tässä on tämmönen oikein ylipitkä tää asento. Ja tässä sama homma, kantapäätä pohjan paljon levyä, nyt vaikka päkiä ilmaan. Ja lähdetään alkuasentoon tästä. Tästä lähdetään työntämään tän reidesviipillä, niin painetaan vain tähän asti. Täältä kaivetaan uusi. Tällä kohdalla työnnetään. Yes. Tästä jää 15 per klapi. Sitten kun se on tehty, tehdään käsipaino jalkakyykky. Eli mennään hitaasti tää alapuilvaihe ja tullaan sähköllä ylös, mutta ei tulla ihan ylös asti huilaamaan, vaan jäädään tähän puoleen väliin ja sitten taas rauhassa alas. Ja sitten tullaan taas sähköä räjäytetään tänne ylös. Tällä hyvä, mennään. Joko saa tehdä? Joko nyt saa tehdä? Saa tehdä. Nyt on tehdä. Ei vittu sun kanssa. Onkohan nää ihan järkeviä treenejä? Oh, no, tää on ihanata. Ei saa. Olis tää lihasten leikkiä? Kaikki paine sinne kantapäät tonttiin ja tällä työnnetään sitä. Ja hitaasti hissaat sieltä ylös. Hitaasti kaivat vaan. Samanlaista vaan. 4,
Viis, samanlaista vaan. Jatkuu vaan, samanlaista vaan kaivetta. Ei. Kahdeksan, jatkuu vaan. Yhdeksän, jatkuu vaan. Vito, viis nättiä vielä. Neljä. Kolme. Olva. Kaksi nättiä. No ja nyt kerran oikein kunnon nättiä. Sitten toinen. Sitten vaihdetaan toisin päin. Sitten taas kaikki painet tänne. Hitaasti kaivaa sen. Kolme. Neljä. Samanlaista vaan. Viisi. Jatkuu vaan. Kuusi. Samanlaista vaan. Seitsemän. Samanlaista vaan. Kahdeksan. Nyt tämä syttyä siihen. Yhdeksän. Kymmenen. Se hyytyy aina tuo toinen jalka vähän aikaisemmin, mutta vaihdetaan kohti jalat toisin päin. Ja sit vaan käsipainot käteen ja kyykkyy. Täällä lapilla vähän avitetaan sitä, että tulee etureisi ystävällisempi sit liikkeestä, niin vähän kaikki painaa sinne etureiskoille. Sit vaan katse eteen ylös ja sit mennään. Sähköllä ylös, hitaasti alas. Sähköllä ylös, siitä uusi. Ja samalla hitaasti alas vaan. Sähköllä ylös. Hyvä. Sähköllä ylös sieltä nytte. Samanlaista vaan nyt pitää syttyä siihen sitten. Sinä vaan tiputa käsipainot lattia. Sähköllä ylös. Puristaa. Samalla vaan. Älyttömät painot. Kauhiat painot. Tässä on unohdettu kuvata se, Markus oikeesti otti 300 kiloa tosta takakyykkyä. Nelosia sitten. Joo, kyllä. Joo, tosta on Juka huki. Onko pakko? Joo, ihan pakko. Onko pakko, jos ei taho? Vittu, itäkin lampsin täällä takana. Tommi pistää kyllä koille. Otettiin 2 vai 3 rundia noita. 3 superi. 3 settiä. Askelkyykkyjä. Eikö mitä vittu me tehtiin siis? Askelkyykkyjä. Joo. Niin, just. Ja tuota niin sissikyykkyjä ja sitten sumona menetään tuosta kyykkyä tuota noin tuosta putkeen. Ja vedetään tässä ensin ne näpit sillä, että nojaa tänne taakse ja tästä. Mä otan täältä koppia sitten. Sieltä työnnät etureisille itse ylös. Etureisen kampeet, sä työnnät se lantio sinne eteen kanssa. Hyvä. Nyt ojena ylemmäs vaan. Hyvä vaan. Sitten vaihe tavallisen kyykkyyn siitä. Alhaat kyykkät siihen. Hyvä. Kaivat sieltä vaan. Jatkuu vaan. 3 tommosta vielä sieltä. Ylös vaan. 2 vielä. No hyvä, kädestä kiinni ja sitten helpotat siitä ja sitten mennään. Jatkuu vaan. Hyvä. Nyt se meni 5 kaivat vielä, 5 kaivat sieltä. Pitää vähän syttyä siihen nyt. 4. 3 vielä. 2 vielä. Hyvä vaan. Hyvä. Mä otan tähän jalat tänään vielä. Sikaleveden lantio alla. Se ylös niskaan sitten. Sitten ihan hitaasti alas sinne ihan todella syvälle. Hitaasti alas ja sieltä kammetaan rauhassa työnnet ylös. Ylös vaan sieltä. Uusi, ei noin ylös. Ja sieltä. Purista! Samanlaista vaan. On mukana tässä koko ajan. Kolme kaivetaan. Kaksi vielä. Jos Juka puhuu. Hei.
aivan ei. Ei. It's on. Niin ihan eteen tavallaan, niin kun vähän niin kuin lainatkaan, niin painat tästä Tässä vaiheessa niin rankka jo tolleen tuohon. Koko ajan liikkeessä. Hyvä Jukka. Työnnä vaan lantio auki sinne eteen, sinne, sieltä, noin ja sieltä uusi heti. Ja sieltä uusi, lähtee jo. Koko ajan liikkeessä. Stop! Kolme tämmöstä vielä. Liikkuu, liikkuu! Syttyä siihen sitten. Tää! Halas jo! Tää! Stop! Nyt vaan. Sit kädestä kiesi mennä. No niin sit mennään. Alas jo! Kymppi kaivetaan sieltä sitten. Kumpaat sit yksi. Hitaasti ylös! Kaksi. Hitaasti ylös! Kolme. 4, 5, 6, 4 vielä, 3 vielä, 2 vielä, 4 vielä, 4 vielä, päästään sviin. Jotin auki sinne, aika lähes kantoa sinne. Näin. Joo. Käytetään pikkusen vähän tämän yhden. Niin, katsojillekin tiedoksi, niin jokainen voi kyykätä normaalisti 100 toistoa, mutta kyykkääpä tällä tavalla 10 toistoa, niin se jo tuntuu. Kysyä siitä, miten tehdään, että se on se juttu. Tässä ammu tämä video. Viimeinen setti Markukselle. Viimeinen setti. Tuo lantio kunnolla auki sinne ja kaikki paine sinne sviitelle, kun kaivaa sieltä alhaalta. Viimeinen setti, Markus. Nyt kaikki vähän. Tänne. Nyt vähän asennetta. Alhaalta syvältä, ihan rauhastuutta. Sieltä tulla. Noin, ja siitä uusi jo. Ja uusi jo. Sama laivaa. Ylös vaan. Tuu mukaan sinne. Koko ajan liikkuu. Tanko liikkuu koko ajan. Samallaan jalat tykkää nyt. Ylös vaan. Hitori kaivetaan vielä. Neljä kaivetaan vielä. Ylös vaan. Paina Markus nyt loppuun asti. Sieltä näette. Yes, vittu. Hyvä meini. Ei jumalauta. Tässä niinku voidaan todeta, että jätkä on kuitenkin dietillä. Hyvin se painaa. Niin, ei kisat mitään, on tulossa. Ei mitään hätää. Ja Markuksen liha kestää sitä piskaamista. Niin näköjää vittu. Ei mitään, mitään näköjää. Hyvä siitä tulee. Työnkoteen vaikin kestää. Vilautas vähän, Markus. Mitä sieltä löytyy sieltä shortsialta? Vilata jalkoja. Aijaa! Mä ajattelin, että onko riittävä zoom. Ei saa. No joo, on patukat. Pieni pumpin poikainen. Ai vittu! Ota, Tommi, tuu siihen kuva. Tuu siihen kuva, niin saadaan valmentaja ja... Just noin. Se on vähän hilloa jalois nyt. Sämpylät vähän tulos.
katsotaan Sweepin poikasta. Oi jumaleissa. Vittu, että on mahtava. Hyvät valotkin. Tää, tää on kuitenkin tuo sen tavallaan illuusio siellä, kun tänne saadaan sämpylä tukkoon, niin, tota noin, niin se on makeen näköinen lavalla. Se on kirjallisesti makeen näköinen. Kyllä. Ai. Saadaan vielä kannikka vähän kuivamaan, niin kaikki on hyvin. Kyllä. On hyvä malli. Mä se vähän sylkäisesti ensin. Joo. On nyt kuitenkin se heillä 3,5 kiloa tuolta. Vähän päivää puolesta. Joo. Ei tarvitse enää juupata. Jukalla vielä yksi. Voit vähän tehdä vielä. Ei oo. Eiks mä ottanut sen jo? Ei mä nähnyt. Otetaan sitten. Joo. Tuu tuon Markuksen vielä. Vaikka siihen. Sitä vaan, että semmonen yhteenveto tämän tyyppisestä treenistä. Eli pääpointti ja tässä on tavallaan semmonen tota noin niin... Pääjumi. Niin pääjumi, pääjumi. Sen saa hyvin jumi. Tota noin niin. Ei vaan tota noin, ei, tosiaan, tavallaan painot on niin pienet, tota noin, niin pystyy pitää siellä lihaksilta kivasti ja ei hakata sitä hermostoa tukkoon, palautuu todella nopeasti, pystyy määrällisesti treenaamaan paljon useammin ja tiuhempaa ja sitä kautta tavallaan hakemaan sitä niin tehoja siihen myllyyn. Niin, tota noin, niin. Ja toi tuntui, että mullakin on ollut pikkasen polveessa kipua, niin ei ottanut yhtään polviin. Tämä pystyy pitää sen lihaksen ihan kivasti ja se, tota noin, se saa hakattua verkko tosi nasevasti. Niin, tota noin, mä itse ainakin uskon, että tämän tyyppisen pystyy kehittyä ja tavallaan itse viime kevään kisoihin asti painoin tämän tyyppisen jutulla. Niin, tälleen vanhan jäljellä tota noin, pystyy vielä kehittymään tuota mun hassuttelun jumpalla. Lännen kokeillaan eikä heti tuomita niin. Joo, mä en kyllä hirveästi kutsuisi näistä hassutteluksi kyllä. Että... Mutta niitä on aika toisen tyyppistä, tyyppistä. Suomalainen niin sanottu voimapodaus. Kyllä. Siinäkin on puolensa, mä en sano, että se on huono asia, mutta että aika monella voimannostajalla loppuu loukkaantumiseen, niin tässä on vielä mahdollisuus jatkaa sitä. Mitä mieltä sä, Markus, oot? Ihan siis samaa mieltä, että tuossa perusvoimapodauksessa tulee niin herkästi kuitenkin jotain pientäkin vammaa. Jo pienikin vamma taas aiheuttaa sen, että se kehittyminen tyssää tai jopa mennään takapakkeen, mutta jos tällä reilillä pystyy tekemään joka kerta, kun on treenikierrossa se vuoro, niin se joka kerta pystyy tekemään sen täysillä ja menemään eteenpäin. Niin onhan se totta kai pitkässä juoksussa ihan varmasti paremmin eteenpäin kuin se, että joka kolmas kerta niin vähän loukkaantunut lievästi. Niin, että nimenomaan. Ei tarvitse olla niin pahasti loukkaantunut, mutta se lieväkin loukkaantuminen häiritsee siellä. Jos ei muualla, niin ainakin takaraivossa, niin ja sekin jo riittää taas. Onko Markuksella niin sitten offilla? Niin tän tyyppistä treeniä vai? No mulla on vasta Marjuksen kanssa 6 viikkoa. No niin aivan joo, sitä ei tiedä vielä. Tietyn tavalla hänellekin. Että jos tää tuntuu, että kokee tämän asian omakseen, niin ilman muuta mun mielestä kannattaa. Ja totta kai vähän sitä vaihdellaan, niin totta kai kannattaa. No joo, totta kai. Variaatiota joo. Niin, ei tää ole se maailman ainoa oikea tapa koida tai koskaan niin väittänytkään, enkä halua, että kukaan niin ajatteleekaan. Tää on yksi tapa ja omalla kohdalla todella hyvä tapa. Joo. Katsotaan. Mun video on tähän sille, että nyt kun... Mikä ei toimi nyt jaksaa missään. Ilveellä jatkaa tätä valmennussuhdetta. Kyllä mä pidän UK tässä mukana, mutta sen verran mä olen tähän omaa valtaan. Mä olen joka toisen viikon teen pikkasen voimatyylillä. Haluan pitää pikkasen voimatyyliä. Ei sillä, että tämä niinku niitä vähentäisi, kun tämä tuo sillä omalla tavallaan sitä perusvoimaa kuitenkin. Kyllä, kyllä. Sillä tavalla tuoda vähän sitä... Mitä Tommi on mieltä? Siis mä olen sitä mieltä, että niin mä en voi sanoa kenellekään, että sun pitää tehdä just näin. Että jokainenhan tuntee, Markuskin on pitkään kisannut, enää ei ole ikuinen kakkonen muuten. Niin, onneksi olkoon vielä kerran. Jokainenhan varmaan tuntee oman kehonsa, kun on pitkän linjan ukko tavallaan, niin tietää mikä toimii. Niin sillähän totta kai täytyy mennä. Että ei ole varmaan kukaan ei pysty sanoa kenellekään, että tällä tavalla täytyy tehdä. Että, idea oli tästä tavallaan antaa niin Markukselle tavallaan työkaluja siihen omaan tekemiseen ja mä uskon, että se on tästä jotain saanutkin. Joo, on saanut hyvinkin paljon tästä, että tällä tavalla pystyy reenaamaan sen reilu 2 kertaa viikossa kropan läpi. Tästä tavallaan voimatyyliä ei pysty reenaamaan. Reilu 2 kertaa niin kropa. Niin. Se on kova. Se on kun joka päivä reenaa sen 2 kertaa ja 3 päivässä vedetään kroppa läpi. Se tulee 6 päivässä 2 kertaa, niin tulee sitten 7. päivään sitten jo 3. kertaa jo. Niin ihan tulee tavallaan kroppa 2 kertaa. Hurja juttu. Sitten kun ajattelin, että teen tuossa niin toisen viikon tein sitä 2 jumppaa päivässä, molemmat jumpat sitä tämmöistä pikkupainoa, tämmöistä kevyttä jumppaa
Ja sitten toisella viikolla olisi sitten toinen jumppa isolla ja toinen jumppa sitten olisi vielä pienillä. Niin sanottua kevyttä jumppaa. Niin. Tähän on vielä pakko sanoa tästä, kun tässä aika moni tietysti tietyllä tavalla nillittää tästä 200 päivässä podaamisesta. Niin mä oon sitä mieltä, että ylikunto on merkki huonosta ruokavaliosta, että kun sen laittaa kondikseen ja syö tarpeeksi. Mä en tiedä ketään ihmistä, ketä on riisin syömällä lihonut, että se on ihan bullshittia. Että siellä on kermakastiketta tai joku iltasuklaat sitten, mikä sen paskan sinne kehoon tuo. Fiksua ruokaa syömällä pystyy mättämään sitä, panee kunnon levästä nassuun, niin pystyy reenaakin hyvin 2 kertaa päivässä. Että eihän kukaan tankkaa väärän merkistä bensaakaan autoon tai laita bensakoneeseen dieseliä. Niin, että niin. Sitä kannattaa jokaisen miettiä omalla kohdalla. Öljytkin pitää väliin vaihtaa siitä myllystä. Niin, Joo, kyllä mä sanoisin, että niin toimintunut tähän ruokavalioonkin niin törkeästi niin tavallaan uutta. Että tämä on niin taas yksinkertaisesti ruokavalio. Mutta pakko sanoa, että kyllä pankki on toiminut tosi hyvin. Koko niin kuin tämän ajan, kun ollaan tehty yhteistyötä, että niin on ollut välillä ongelmia tuossa, kun yksin on sitä ruokavaliokin tehnyt, niin nyt niin kun tässä on Tommi tullut mukaan, niin on sitä yksinkertaisesti kyllä saatu se toimimaan. No, lähes niin kuin täydellisesti. Ei ole ollut minkäännäköistä ongelmaa, että on kyllä toiminut tankkaus, on toiminut yhdistö, on toiminut sitä ihan perusruokavaliokin tässä. Niin kyllä tämä on niin kuin se juttu, nimenomaan tämä ruokavalio. Ja sitten niin kuin Tommi sanoi, että ei kukaan sitä perusruokaa niin kuin syömällä on niin lihonut, niin kyllä mä ihan samaa mieltä, että kun sitä syö niin kuin puhtaasti, niin kyllä sitä on aika vaikea sillä tavalla niin kuin ahtamallakin on niin kuin saada sitä läskiä aikaiseksi. Totta kai, niin kuin Tommi sanoi, niin syö se iltasuklaat on varmasti aiheuttu, ja ne hampurilaiset ja kaikki muut pikku ekstrat, mitä sinne myönnän. Se oli hyvä Kinder Bueno. Kyllä, se on ihan hyvä suklaa, kyllä sitä pystyy syömään. Niin kandeistakin välin syödä, että on vaan elämä ja elämästä pitää välin nauttiakin. Niin hei, kiitos Tommi. Ei mitään, kiitos teille. Kiitos treenistä. Otetaan ensi kerran, mä olin itse vähän klesa nyt, niin otetaan ensi kerran sitten paremmin evään ja mä tuun jumppaan mukaan. Joo, sitten. Ei ole tarkoitus juoksuttaa Markus pelkästään nyt, mutta joo, ei tämä on kuntoinen. Niin tässä sen verran Tommin treenistä, että tässä ei todellakaan jää semmoinen maku, että huudetaan sut niinku kuoleman partaalle vaan sen takia, että voidaan, vaan kyllä tässä oli juju, jokaisessa liikkeessä oli juju ja tehtiin just sen verran, mitä pystyi tehdä. Sitten pudotettiin painoa tai otettiin ilman käsipainoja. Mun mielestä tämä on niinku semmoista oikein tyyppistä spottaamista ja sparraamista. Kyllä me voidaan laittaa kuka vaan vetämään. Joo. Vaikka yhdessä liikkeessä itse oksennuskuntoon. Joo, se ei ole kenelle, kuka vaan pystyy huutamaan vieressä. Että kyllä. Vielä. Ei mitään. Kiitos Tommi ja Markus. Kiitos. Palataan taas asiaan. Hyvä. Kiitos Tommi. Yes. Moro. Moi.